Moikka ja tervetuloa tähän uudelle YouTube-videolle. Tästä videosta tulee erityisen jännittävä ja mielenkiintoinen, koska meillä on eessä tärkeä kahvitus. Me päästään näkemään, että miltä näyttää niin kuin tälleen kahvittajien kautta pitopalvelun tai tällaisen niin kuin behind the scenes valmisteluita. Meillä ei ehkä ole sille basic valmistelut, koska meidän pitää vähän niin kuin siivota meidän kesän jälkeä ja purkaa vähän tuolta meidän viritelmiä, mitä meillä on täällä kesäkahvila-aikaa. Tää kahvila sen näköiseksi, että täällä pystyy pitämään kahvituksia, koska nyt meillä on tullut niin kuin tänne kahvilaan muutamia varauksia kahvituksien puolesta. Niin. No, haluatko kertoa, että kelle me pidetään huomenna kahvitus? Huomenna me pidetään kahvitus tosiaan pääministerille ja valtion johdolle. Sieltä tulee tänne ihmisiä. Se liittyy siis tuohon Palokinkosken ennallistamiseen, miksi ne tulee tänne meille. Ja Palokinkosket on siis tässä meidän kahvilan takana, takapihalla käytännössä, että tässä menee nämä kuuluisit Palokinkosket, joista puhutaan mediassa paljon. Mutta siis meillä ei ole siis tarkkaa tietoa, että ketä tänne on tulossa huomenna. Mä vaan tiedän, että Petteri Orpo on tulossa ja sitten valtionjohtoa ja sitten on tulossa kunnanjohtajia paikalle. Ja varmasti osa niistä saattaa olla tuttuja jo ennestään, mutta en tiedä yhtään. Sitten tulee mediaa paikalle jonkun verran. Jotain, että on silleen siisti näköistä täällä myöskin. Senkin takia, koska se kuvataan varmaan johonkin telkkariin tai jonnekin, en tiedä. Se mitä meiltä on tilattu, niin Karjalan piirakat, sämpylät, sitten pullakahvit. Muista pistää kanavatilaukseen, muista pistää tykkäys ylös ja kommentti alas. Mitä sä tykkäät tämmöistä behind the scenes tämän tyylisistä videoista? Tää on kuitenkin vähän erilainen, mikä meillä ehkä normaalisti on, kun meillä on normaalisti ollut näitä kahvilavideoita, missä meillä on itse tää kahvila auki kaikille kuluttaja-asiakkaille. Mä voisin näyttää tää lähtötilannetta, että mitä täällä näyttää. Täällä pitää siis todellakin imuroida ja mopata tosi hyvin. Tää me otetaan tästä Vex kokonaan. Tuo osio pitää ottaa tosta pois kokonaan. Ja sitten kaikki taulut pitää ottaa seiniltä pois, mitä täällä on. Ja tuodaan eri taulut tänne, semmoset kalataulut, jotka liittyy tuohon Palokinkoskiin. Ja sitten mitä me yritetään tyhjentää, kun mennään teet tästä pois? Mua ei kyllä haittaisi, jos ne olisi tässä. Niin, ehkä jos niin. Petteri Orpo tulee tuohon istumaan. Tuo, katsotaan, että onko tuo pyöreä pöytä hyvä vai laitetaanko tuommoinen pöytä siihen, mutta ehkä toinen pyöreä. Koska todennäköisesti tähän tulee Ylen kamerat, tai tähän kohtaan me ei vielä tiedä, niin tulee huomenna aamulla tänne toimittajat jo valmiiksi asettelemaan. Ja sitten nämä pöydäryhmät pitää asetella silleen, että kukaan ei olisi selkä tuonne päin. Niin pitää vähän miettiä, että miten me saadaan tästä fiksun näköinen. Tähän pitää laittaa yksi pöytä ainakin. Tähän mahtuu 1, 2, 3, 4 pöytää. Mä tuon ne kaikki kalastusjutut tähän ylös. Mitkä? Mä tuon nämä lohijutut tähän lääkeltä, niin ei tarvitse käydä alakerrossa. Mitä ottaa näinkin vaan mun mielestä? Siis mä ajattelin tähän laittaa, no tuolla yksi taulu, tuossa yksi taulu, tuolla yksi taulu, tuossa yksi taulu, tuolla ja tuolla. Ja sitten tähän tulisi ne, mä ajattelin tähän laittaa ne pystyjutut. Kolme. Ja sitten periaatteessa voisi olla tässäkin ollut. Ei mä joo, siinä on parempi, kun se ei minkään tiedä. Mä otan sen pois, mä näkelen. Mutta eikö tää hyvä näin? Mä laitoin nyt ne tuohon, ne ei tuohon oikein mennyt sopia hyvin, niin ne on nyt tässä. Saako palkaa just moppaamaan? Mä eka laitan valmiiksi huomiselle rosvat tähän, niin ei tarvii aamulla. Jos on paljon kaikkea muutenkin tekemistä. Sä muutatko tuon hanan loppuun?
Ei ole paljon aikaa, koska meidän lastenhoitaja vasta lopettaa lastenhoitamisen. Joten pistetään töpinäksi. Täällä näkyy ensimmäiset piirakat. Ja siinä on lisää. Sitten mä tuolla on uunissa on viimeiset. Sitten mummi teki vielä limppuja ylijäänästä taikinasta. Sitten mä ajattelin paistaa vielä leivät. Oi voi, poltinkohan mä nää limput. Yksi pallo on vähän pahasti. Mä oon tajunnut, että nää pitää ehkä ottaa aikaisemmin pois. Onneksi ne ei oo menossa minnekään myyntiin. Mikäs tilanne täällä on? Mopattu nyt vähän. Mopattu vessat pesi äsken. Paperit kaikki lisätty, imuroitu. Sali saatu silleen suhtkot järkevän näköiseksi, että sinne voi tulla huomenna ihmiset ja media paikalle. Mutta vielä pitää huomenna katsoa sitten sen tilanteen mukaan, että tuodaan tuoleja lisää tuolta etuterassilta. Tämä on vaan pahaa, kun ei yhtään tiedä, tuleeko sittenkin ihmisiä enemmän kuin piti. Ja nyt on kuitenkin jo 10 tullut yhtäkkiä lisää silleen ihmismäärällisesti. Jep. Joten meidän on pakko varautua vähän enempää, mitä on niin kuin alun perin. Meidän pitää muuten vielä huomenna kysyä sitten niin kuin viralliselta taholta, että saadaanko me kuvata tästä edes YouTube-videota, että saadaanko me julkaista tää. Huomenna selviää, mutta kuvataan nyt kuitenkin varmuuden vuoksi. Jos te näette tämän YouTubessa, niin me ollaan saatu lupaa. Eli ei me tehdä tällaisia, jos joku yritys tulee tänne pitää kahvitusta, niin me ei kyllä kuvata siitä mitään vlogia tai näin. Ellei sitten kysytä lupaa erikseen. Niin. Että se on miettiin. Todellakin. Hei, mä tulin hakemaan täältä. Tulin hakemaan tämmöistä. Foliot päälle, niin rupeaa olemaan valmista. Tuli lähes 80, taisi olla yli 80 piirakkaa. Tarkoitus oli 40, mutta sehän ei haittaa, jos on vähän ylimääräistä. Mä söin 6. No joo. Minä pitäisi tulla aamusta tänne leipomaan ja tekemään jutskia. Rytä, mä laitan toisen kameran tänne alas. Joo, nyt pitää lähteä nukkumaan, että huomenna jaksaa ja lastenhoitaja odottelee jo meitä. Nyt on maanantai aamu, me ollaan noustu tänne kahvilaan leipomaan. Kello on tällä hetkellä 8 ja nyt pitää pistää töpinäksi. Rita rupes tekemään munkkeja ja pullia tuolla takana ja mä rupeen tekemään nyt sämpylötaikinaa. Joo. Nyt munkit yläkertoon. Tosiaan nyt on kaikki leivottu. Rita tekee vielä tuolla munavoita keittiössä. Kello on tällä hetkellä 9:30. Ja mitä me ei olla vielä kylläkään paistettu. Mutta ei ole kyllä kiirekään vielä. Tässä on vielä 1.5 tuntia aikaa. Mutta jotenkin jännä huomata, kun tässä pörää hirveästi ihmisiä. Niin kuin pihalla. Ja enää ne käy tässä ja lähtee pois. En tuu tässä sisällä käymään. Kukat pöydälle laitettu. Rytä kävi äsken kerää sen mummin kukkapenkistä nämä. Ja siis näyttää tosi hyvältä. Jatka sä täällä hommia, niin mä menen yläkertaan kameran kanssa. Mulla alkoi täällä munkkien paistaminen ja siis mulla on teevesi keittimässä tossa. Näyttää hyvältä. Erittäin hyvältä. Mä laitoin tänne myös kahvinkeittimen päälle valumaan ensimmäisen termarion. Siis tää meidän varasto on ihan sekasi.
Tämä ei nyt sekaisin ole, kyllä tämä nyt ihan järjestyksessä on, mutta siis mulla on jouduttu laittamaan tavaraa tosi paljon säilyyn nytten, koska ei jaksa kantaa yläkertaan näitä, koska näistä pitäisi takas kantaa osa, niin tuotiin sitten tänne. Sämpylät on tässä, ne on nyt paistettu. Voisinpullot ja korvapuustit on myös valmiina, munkit on valmiina ja täällä on karjanpirkat, näyttää superhyvältä. Vielä pitää täyttää sämpylät ja sitten on kaikki valmista oikeastaan. Ajattelin, että täytetään puolista juustosämpylöitä ja puolista tulee sitten kinkkusämpylöitä. Ritan sisko tuli auttaa meitä täyttää sämpylöitä ja avuksi tänne. Kello on 12:11 ja täällä on tupa jo ihan täynnä ihmisiä. Sämpylöitä on vielä täysvitriini lähes. Sieltä Rita tuo pullia lisää. Munkkeja on tossa ihan hyvin. Karjalan piirakoita mennyt varmaan joku 30. Niin on, mutta kahvi on kukaan loppunut. Nyt vaan nopeasti keitetään lisää kahvia. Koko aika pitää olla köyttää lisää, vaikka miten on nämä isot termarit ja 4 oli valmiina, niin silti loppuun. Niin, mutta me sitten ryhmitetään tätä silleen, että osa porukasta tulee nyt ja sitten vähän myöhemmin lisää. Tai joo. Tulee pääministeri paikalle. Puolesta ja Palokin kalastuskerho, joka tässä pyörii nyt, kun ensiapuna, kun lohta ei ole, niin meillä on tuossa kirjolohi ensiapuna, on oikea lohi poissa ja sen edustajalle myöskin toivotan pääministeri eri lähtöön tervetulleeksi. Ja se on jäänyt mieleen, kun TV-puheessa hallitusohjelman jälkeen esiinnyit ja sanoit, että me vapautamme virtavesiä ja me aiomme onnistua. Niin se on jotenkin jäänyt tuonne alitajunta, että mä tämän asian viien maan. Annetaanpa aplodit. Mittain, ehkä vähän perusteellisemmin, niin mä olen hurahtanut näihin virtavesiin ja vaelluskaloihin. Siis pitää löytää yhteisymmärrys, että asia saadaan, taisi olla siinä ja saada kohdassa. Tärkeintä on sitten, että löytyy katutila, miten tämä tehdään yhdessä. Ja silloin sitä lontaa, niin muuta olisi jatkuva. Nyt lähti porukka pihalle, niin siivottiin tää nopeesti. Siellä vielä haastatellaan. Haastatellaan pääministeriä. No niin, hienoa! Hyvä. Joo, no niin. Kiitos. Joo, kiitos kaikille. Me lähdetään nyt sinne padolle. Saatiin vielä kuva onneksi pääministerin kanssa. Pakko oli pyytää kuvaa tuossa eessä. Vähän ehkä silleen aloitti kysyä, kun sillä oli niin kova kiire, mutta sitten Petteri kyllä sanoi, että totta kai otetaan yrittäjikaa, niin se tuntui hyvältä. Ja pullia kehuttiin. Musta tuntuu, että kaikki kehuu. Mä kyllä kuulin pelkkää positiivista leivonnaisista. Jep, se on kyllä ihanaa. Mut kyllä Petteri söi kaikkia leivonnaisia, se näytti nautti. Mä vein Rita äsken lasten luo, mutta mä tein tässä nyt loppusiivoista, sammutin vitriini äsken, nyt pitää ottaa sämpylät sieltä pois. Aika paljon jäi sämpylät yli hirveemoniin. Ja kyllä näitä ehkä meni joku 10-12. Mut sitten mä siivoon tällä keittiöä ja laitan hommaa pakettiin. Voitais vähän myöhemmin ottaa fiiliksiä, että minkälainen oli. Ja me juteltiin vähän aikaa pääministerin kanssa. Ja tuolla salissa tai tuolla takana on vielä Ylen toimittajia ja varmaan Helsingin Sanomia. Niin ne jäi tekemään juttua vielä tähän. Tai ne kirjoittaa varmaan puhtaaksi tämän. Just äsken saavuttiin tähän kotiin takas. Aikamoinen päivä. Aika, niin kuin sanotaan näin, että aika patterit on tällä hetkellä niin kuin tyhjänä. Mä oon ihan poikki. Vaikka mä alkuun sanoin, että eihän tää tunnu työtä, mutta nyt kun tuli kotiin, niin on jotenkin ihan poikki. Ei se itse niin kuin työ tai niin kuin se leipominen, että tää on ollut raskasta, mutta ehkä se niin kuin, kun nimenomaan tällainen päivä, kun oli arvovieraita ja
kansanedustajia oli paikalla ja toimittiin hirveä hälinä koko ajan ja piti olla itse tosi skarppina koko ajan ja piti ohjata ja hallita koko ajan sitä tilannetta, että kaikki homma pysyy kasassa. Mutta oli kyllä kiva päivä. Ihan super mielenkiintoista oli päästä tekemään tuommoista kahvitusta ja semmosia vieraita, keitä ei ihan normaalisti saa tonne, niin oli ihan sikakivaa. Jep, ja en mä usko, että hirveän moni on siellä istuvalle pääministerille pitänyt kahvitusta, niin mä olin alkuun silleen, että no ei tämä nyt niin ihmeen juttu, mutta nyt kun pääministeri kävi paikalla, niin sitten sen jälkeen jotenkin kaikki sen jälkeinen soppa, mitä on ollut ja tullut viestejä ja kaikkea, niin mä olin, että okei, tämä onkin ehkä vähän isompi juttu, mitä mä ajattelin. Jep. Mutta nyt pitää vaan toivoa, että oikeasti toi asia menee eteenpäin ja me saataisiin ne palokin kosket vapaaksi. Kun se ei ole niin kuin Suomen laajuisesti, vaan Euroopan laajuisesti iso oikeasti iso juttu. Ja ihan... Mutta kyllä mulla on kovat odotukset kyllä, että ainakin... Niin. Mä ollaan nyt tässä 4 vuotta oltu yrittäjinä palokin koskilla siinä kupeessa tai siinä, niin kuin, mä olen siinä pääkentällä. Niin kuin meidän kahvilla sijaitsee, niin kuin, mistä niitä palokikuskia oikeastaan pääsee näkemään, niin tällä hetkellä ollaan siinä tilanteessa niiden suhteen, että ollaan ehkä edistytty kaikista eniten sen palokikuskiasian tiimoilta, että missään, et ei ole kyllä aiempina vuosina oltu näin pitkällä, ja kiitos siitä kuuluu tällä hetkellä pääministerille, jolla on intohimo noihin koskijuttuihin, joka haluaa ajaa sitä asiaa eteenpäin. Ja sitten siinä on paljon muitakin ihmisiä, jotka ajaa sitä asiaa tosi tavoitteellisesti eteenpäin eduskunnasta, joiden kanssa ollaan yhteydessä aika aktiivisesti. Ja siis hyvää kokemusta. Siis nyt on silleen, että voisi ihan kelle vaan järjestää kahvitukset, ei ole mikään. Ja siis tuonne piti vaan tulla 20-30 ihmistä. Tai eka piti 20, sitten se muuttui 30, mutta nyt loppujen lopuksi oli 61 ihmistä. Jep. Niitä, keitä ei ollut ilmoitettu, niin niitä tuli yli puolet. Mm. Ei saatu varmaan sitä itse kahvituksesta hirveästi kuvattua, koska meillä oli pakko. Niin kuin, sun oli, sä koko ajan pidit huolta leivonnaisista ja astioista ja sama juttu täällä. Ja sitten mulla oli ehkä, mutta mun tehtävä oli ehkä enemmän se, että ihmiset tuli kyselemään kahvilasta jotain, niin sitten mä juttelin ihmisten kanssa. Että se oli ehkä se niin kuin mun osuus siinä. Mutta joo, meillä on tulossa seuraava kahvitus tuossa pari viikon päästä. Niin Noista on kyllä kiva tehdä. Jep, mä rakastan tuon hommaa, tuo on niin mukava. Ja sitten kun pääsee ihmisiin tutustumaan ja juttelemaan, niin se on tosi kiva. Kiitos kun sä katsoit tämän videon. Muista tykätä ja tilata meidän kanava. Nähdään taas ensi videossa. Se on moi moi! Moi.